Me ollaan Flashnodena sitä varten olemassa. Me ei tehdä mitään muuta kuin me yhdistetään näitä järjestelmiä. Me ollaan sen alan asiantuntijoita. Meiltä saa ja pitää kysyä. Me neuvottaa mielellään. Tilaattepa meiltä tai ette. Ei mitään väliä. Vielä yksi kysymys. Tai oikeastaan 2 kysymystä ennen kuin itse asiassa 3 kysymystä. Jos ollaan tarkkoja. Vielä ennen kuin pääsee asiaan. Kuinka monella teistä on vähintään 1 tietojärjestelmä käytössä? Käsi ylös nyt. No niin, käytännössä ilmeisesti kaikki. Kellä on vähintään 2? No, näitäkin on reilusti. Kuinka monella tieto liikkuu niin, että ei tarvitse tehdä mitään käsiin niiden tietojärjestelmien välissä tietoliikenteessä? Hyvä. Mahtavaa. Ja kaikille muille nyt tulee tosi tärkeää asiaa ja muutkin voi miettiä sitten jatkoa ajatellen, että voiko niitä asioita tehdä helpommin ja nopeammin ja vaivattommin. Perinteiseen manuaaliseen tiedonsiirtoon liittyy muutamia ongelmia. Tieto ei ole kaikkien saatavilla koko ajan, se on jossain järjestelmässä, joudut kaivaa toisesta ja siihen menee aikaa, tai sitä tietoa ei löydy ollenkaan. Tai sitten tieto ei ole reaaliaikaista. Esimerkiksi verkkokaupassa, jos sulla on varastosaldat kohdillaan, asiakas tilaa jotain sellaista, mitä sulla ei ole, menee jälkitoimitukseen, hirveä säätö, tulee kustannuksia, vaivaa, asiakas on pettynyt, ei ehkä tule uudelleen sinne verkkokauppaan. Saattaa olla aika kallis juttu. Hukataan aikaa tiedon etsintään. Business to business kaupan käynnissä tuolla oli hyvä esimerkki siitä, että mitenkä CRM tulee toimia, jotta ei hukata aikaa. Integroidaan ne kaikki. Kaikki tieto heti saatavilla. Myyjä näkee heti, mitä hänen pitää tehdä. Ei tarvitse kaivaa 3 järjestelmästä, mitä on tehty aikaisemmin. Sitten tiedonsiirrossa sattuu inhimillisiä virheitä. Ja se yhden virheen selvittämiseen menee monesti valtavasti aikaa ja asiakkaat on pettyneitä, kun tavara menee vaikka väärään paikkaan, väärään aikaan, väärä määrä. Tai esimerkiksi verkkokaupan genrestä semmosia, mitä joskus sattuu, kun käsin ihminen inhimillisesti virheen napsauttaa sen. Ja tää on mun mielestä kaikkein kriittisin juttu, tää viimeinen. Eli kaikki se aika, mitä te käytätte siihen käsityöhön, tiedon siirtämisessä, se on pois teidän bisneksen kehittämistä. Mun mielestä se on vaarallista. Flashnode on olemassa sen takia, me ollaan tän automaattisen tiedonsiirron airue. Meidän slogan on Nobody does it. Eli se, että kukaan ei enää tee sitä manuaalista tiedonsiirtoa. Se on automatisoitavissa helposti. Jos joku ei ole sitä vielä automatisoinut, nyt kannattaa herätä ja tehdä se. Eli ei ihmistä tämmöisiä hommia, jotka kone voi tehdä automaattisesti. Ihmiset voi tehdä sitä työtä, jossa saadaan vielä parempi lisäarvo siihen työlle. Ihan samalla tavalla kuin joskus aikoina oli nämä lampun sytyttäjät. Sytytti illalla lampun päälle ja sitten sammutti illalla sen. Sitten tuli sähkövalo, ei tarvittu enää niitä lampun sammuttajia ja sytyttäjiä. Sama tulee nyt olla tietojärjestelmien välissä tiedonsiirrossa. Mitä voi automatisoida? Kaiken. Mutta sitten mitä kannattaa automatisoida, niin se vaatii sitten jo pikkusen ajatustyötä. Mulla on se yksi esimerkki siitä. Esimerkkinä manuaalinen tilausten käsittely. Onko tämä nyt CRM tai verkkokauppa? 20 tilausta saadaan päivässä. 30 päivää kuukaudessa. 5 minuuttia menee per tilaus. Myyjä naputtaa sen CRM:ään, sitten se naputtaa sen taloushallintoon esimerkiksi. Tai sitten jos on verkkokauppa, niin verkkokauppias kirjaa sen taloushallintoon ja ottaa ne pläryt ulos sieltä, paitsi jos on Prospercard, niin sitten tulee automaattisesti. Mutta siihen menee 5 minuuttia helposti per tilaus. Menee äkkiä 50 tuntia kuukaudessa ihan tähän manuaaliseen työhön. Maltillisella 30 työtuntihinnalla niin 1,5 tonnia palaa kuukaudessa. Tämä mahdollisesti on semmoinen asia, joka kannattaa automatisoida. Mitä muuta voi olla? Miettikää, paljonko varastosaatotietojen päivitykseen menee aikaa? Mitä maksaa, jos ne ei ole ajan tasalla? Mitä maksaa se yksi pettynyt asiakas, joka ei saakaan tuotettaan silloin kun halusi? Entäs jos tuotetiedot on väärät? Asiakas tilaa erilaisen tuotteen, mitä te oikeasti toimitatte. Tai jotain muuta. Asiakaskohtaiset hintatiedot, business to business verkkokauppa äsken sivuttiin. Nämä on oikeastaan edellytys, että voidaan tehdä järkevästi sitä. Nämä pitää liikkua automaattisesti, ettei niitä tarvitse käsin päivittää. Tieto tulee vaikka CRM:stä suoraan verkkokauppaan, että hei, näillä hinnoilla sä saat tilata tämän. Entä sitten joku varaston käsittely?
Paljonko teillä menee aikaa siihen, että teillä otatte tuotteita, lähetätte ja hoidatte sen varastologistiikan? Senkin voi ulkoistaa vaikka kokonaan, jos teillä on vaan automatisaatiot kunnossa. Täällä on nyt tässä Timo nettivarastolta täällä edessä, kaveri, joka pystyy kertoa tuosta, mitä siellä voidaan tehdä, jos ette halua itse puljata niiden pakettien kanssa. Tai sitten joku Paytrailin maksutapahtumatietojen kohdistuskirjanpito, se voidaan automatisoida ihan helposti. Mitä se maksaa? Laskekaa, Pete osaa laskea teille. Tässä on esimerkkejä. Keksikää, näitä on vaikka mitä. Miettikää, missä teillä menee niinku aikaa manuaaliseen työhön, mitä se maksaa. Unohtakaa se. Automatisoikaa se. Älkää tehkö sitä enää käsin. Nobody does. Millainen on hyvä integraatio? Hyvä integraatio on joustava, muokattava. Kun te teette jotain, jos teidän tarvii muuttaa järjestelmiä, vaihdatte taloushallinto-ohjelmistoa, verkkokauppaa, vaihdatte vaikka omasta varastojärjestelmästä nettivarastoon. Tämä pitää homman toimia edelleen. Se pitää olla muokattavissa, muutettavissa koska tahansa. Kustannukset, totta kai. Tämä on just siihen edelliseen yhteyteen. Te lasket siellä paljon, että säästätte. Tässä tulee se vastinparisi, että paljon se maksaa. Jos se saa hinta alas sille kustannuksille koko elinkaaren aikana, melkein kaikki kannattaa automatisoida. No integraation tietenkin täytyy olla myös luotettava. Jos se ei ole luotettava, jos siellä tapahtuu virheitä tiedonsiirrossa, niin sitten se on ihan yhtä huono kuin se ihminen, joka tekee inhimillisiä virheitä. Sen pitää olla luotettava, että se toimii oikeasti.